19.7.2026. Ollaan ihan kohta päästään pois metsästä ja sieniretki alkaa olla takana. Kello on 20:11 aamulla tai päivällä, miten sen haluaa sanoa. Tässä on enää parisataa metriä, niin päästään pois metsästä. Ja hieno saalis on. Tosi hieno saalis on. Tuossa Shorts-videossa, jossa mä sanoin, että kehnäsieniä nousee jo, ja mulla oli kehnäsieni myös kädessä, ja siinä sanoin jotain noista haperoiden maistamisista. Ja nyt vähän joudun korjaamaan, vaikka mitään virhettä en puhunut. Ja joudun vähän sen korjaamaan puheitani. Sillä tämä harrastuslajihan on vaarallinen, jos neuvoo jotain väärin. Ja vaikka mä en mitenkään väärin ketään neuvonut, niin joku ihminen, joka aloittaa sienestyksen, eikä ymmärrä sen vaaroja, että siellä kotiin tullessaan voidaan valmistaa ruoka, josta tullaan hyvin sairaaksi tai jopa kuollaan, jos siellä on vääriä sieniä, niin mun pitää vähän oikaista. Mä sanoin siinä, että mä maistelen näitä punaisia sieniä, jotka mä tunnistan jo haperoiksi, jo täällä metsässä, koska haluan varmistaa, että ne myös ovat palterohaperoita. Mutta mä en sanonut, että kun kenenkään ei pidä maistella sieniä, joita ei varmuudella tunnista. Sitä mä en sanonut. Ja kuitenkin sanoin, että minä tunnistan nämä sienet haperoiksi, mutta haluan olla varma, että ne on myös palterohaperoita eikä mitään tulisia haperoita, jotka pilaa ruuan. Niin itse sienestystä harrastaessa ja sieniryhmissä ja sienikirjojen neuvoja lukiessani olen hieman ihmetellyt niitä neuvoja, jossa sanotaan, että voi maistaa metsässä sieniä, mutta täytyy olla varma siitä, että tunnistaa sienen. No, mä oon ihmetellyt niitä, että miten näin tällaisia neuvoja voi olla, että kenen täytyy maistaa sientä metsässä, jos hän tuntee sen sienen jo. Eihän siinä ole mitään järkeä. Jos siinä sanotaan, että tunnistuksen apuna voi käyttää makuaistiaan, eli voi maistaa pienen palan, kunhan hän sylkäsee sen pois jo metsässä, jos on varma siitä sienestä, mitä syö. No silloin ei enää tarvitse varmistaa sitä maistaessaan, jos tietää jo, mikä se sieni on. Mutta tänään mä sanoin sen saman asian ja haluan nyt kertoa, kuinka nämä sienikirjojen ja sieniryhmien neuvot ovat tosiaan ihan oikeita ja aitoja ja niitä pitää kuunnella. Tässä tapauksessa minä tunnistin sienen haperoksi ja yksikään hapero ei ole myrkyllinen, ei edes vähän myrkyllinen, ainoastaan polttava, niin polttava, että pilaa koko ruuan, jos siitä menee pala sinne ruokaan. Eli jos tunnistaa sienilajin lajiksi, jossa ei ole vaarallisia sieniä, niin kuin esimerkiksi hapero, mutta siellä joukossa on esimerkiksi polttavan tulisia sieniä, niin se on turvallista maistaa haperoa, koska siellä joukossa ei ole tappavan myrkyllisiä eikä myrkyllisiä sieniä. Eli se laji pitää tunnistaa. Ja silloin se on turvallista. Palterohaperoita löytyi tosi mukavasti. Ja tässä on vielä muutama apaja edessä ennen kuin sieniretki on ohi. Ja mun piti kertoa tähän jotain
siitä kun mulla on ollut viime vuonna, kun mä aloitin tekemään näitä videoita, niin mulla on ollut tässä mukana sienikorissa aina pilttipurkki. Pilttipurkki oli myös silloin, kun mä olin Facebookissa ja sinne tein näitä videoita. Ja joskus minulta kysyttiin, että miksi sulla on pilttipurkki, tyhjä pilttipurkki metsässä mukana. Ja se oli mukana mulla siksi, sillä se oli mun tuhkakuppi. Ja niihin aikoihin minä vielä tupakoin. Enää sitä ei ole, koska enää en tupakoi. Kun viime vuonna vielä tupakoin, niin en halunnut heittää stumppia tänne luontoon, vaan pistin sen pilttipurkkiin ja kansi päälle. Ja sitten kun pääsin pois metsästä, niin kaadoin ne roskikseen. Tiedostaen sen, ettei ne enää voi kyteä siellä, koska ne on ollut niin kauan hapettomassa tilassa tai siellä suljetussa pienessä pilttipurkissa. Minä tupakoin 11 vuotta, kun vuodesta 2015 tein parannusta, eli 11 vuotta pyrin siitä eroon. Aloitin tupakoimaan 12-vuotiaana ja on nyt 53-vuotias mies. Mä tulin uskoon 11 vuotta sitten, 2015. Silloin mä poltin 60 tupakkaa päivässä. Mutta se alkoi vähenemään. Se alkoi vähenemään 2015 ja 2019 mä poltin enää 20 tupakkaa päivässä. 2023 mulla meni enää 7-10 tupakkaa päivässä. Ja 2026 se nousi takaisin. Ei kun 2023 mulla meni vielä 20 tupakkaa päivässä. Ja 2023-2025 mulla meni 7-10 tupakkaa päivässä. 2026 se nousi 20, mutta sitten nopeasti loppui kokonaan, kun sain lääkkeet. Saikohan tästä mitään? Meni ajatukset pahasti solmuun. Eli 2015 poltin 60, 2019 poltin 20, 2023-2025 7-10 ja 2020 se nousi takas 20. Mutta tippui sitten, kun sain lääkkeet ja se loppui kokonaan. Nyt on ollut syömättä lääkkeitä kohta 2 viikkoa ja tupakointi on pysynyt poissa. Ja niin, en tarvitse enää sitä pilttipurkkiakaan. Meillä on ollut hieno sienestyspäivä täällä ja nyt voin jo olla sitä mieltä, että sienikori saattaa täyttyä ensi kerralla, sillä sienien lajikirjon kasvaessa myös saaliit tietysti kasvaa. Nyt tuolla on valterohaperoa ja kantarellia ja yksi keltahapero tai munahapero, kumpi lienee. Kaikki muut keltahaperot oli niin matosia, että oikeastaan kävelin niiden ohi, enkä edes viittynyt tarkistaa. Ja sienikirjon, lajikirjon kasvaessa ja sienien kasvaessa ja niiden lisääntyessä myös lajeittain tietysti saaliit kasvaa. Ja kun tässä on 3 kerrosta tässä sienikorissa, niin mulla on kotona sellainen, missä on 5 kerrosta, eli 5 tällaista. Tässä kerroksia on 3. Mutta ne 5 kerrosta on vähän pienempiä kuin tässä yksi kerros. Niin se on suunnilleen 1,5 kerrosta korkeampi se kotona oleva sienikori. Ja ensi sieniretkelle saatan ottaa sen mukaan, jotta tila ei loppuisi. Tää on tosi hienoa tää sienestys. Silloin kun sieniä löytää. Sienestäjälle saalis on tosi tärkeä. Minä en esimerkiksi viihtyisi näin kauan metsässä, jos mulla ei olisi siellä jotain tekemistä. Jotain mielekästä tekemistä. Ja se on minulle sienestys.
Toki menisin metsään Inton kanssa, koska Into viihtyy metsässä. Mutta en mä siellä olisi tuntitolkulla ja kävelisi tällaisia matkoja. Tuo on hyötyliikuntaa sanan varsinaisessa merkityksessä. Tässä saa ruokaa, tämä tukee taloutta ja talven aikana vyötärölleni kertyneet makkarat lähtee palamaan pois hyvin nopeasti täällä metsässä. Mun tytöt, 5- ja 8-vuotiaat tytöt, taputtelee usein mua vatsaa ja sanoo, että isi, sulla on iso vatsa. Ja mun ainoa puolustukseni on se, että no pian se lähtee. Se on joka talvi se kasvaa siihen, rakkaat tyttäreni. Pian se lähtee. Joka vuosi se on siitä lähtenyt, kun sienikausi on alkanut. Sienikausi on, tai sienestys on siksi hyvää liikuntaa, että täällä tulee tehtyä liikkeitä. Leikitään, että tämä tässä on, no heitetään sinne yksi sieni. Siellähän on sieni. Eli tätä liikettä kyykistyy täällä monta kertaa. Hyvässä apajassa, jossa sieniä on paljon pienellä alueella, on kyykyssä pitkän aikaa. Ja sitten täällä on nousuja ja laskuja, jyrkkiä nousuja ja jyrkkiä laskuja, eli ylämäkiä ja alamäkiä. Täällä joutuu mennä ojien yli. Täällä joutuu menemään kaatuneiden puiden yli. Täällä joutuu kyyristellä oksien ali. Täällä joutuu tekemään sitä ja tätä. Ja tää käy ihan tosi hyvästä liikunnasta. Tänään ei mulle kauheasti hikeä tullut. Se on vähän harmillista. Toki en mä halua hikeä sen takia, että täällä olisi niin lämmin, vaan sen takia, että mä liikun paljon. Mutta useimmiten hiki tulee myös myöhään syksyllä. Aloittakaa sienestys, se on harrastus vailla vertaa. Siitä voisi pienen laululurituksen laittaa tähän loppuun, että on meillä sienestys. Mites se meniskään? Herrat iloisia. Se oli Sleepers muistaakseni, vai oliko se Eppu Normaali, joka laulaa? On meillä harrastus terve ja verraton. Herrat iloisia on meillä harrastus terve ja verraton. Niin kauan kuin herrat pitää tämän harrastuksen jokamiehen oikeutena, niin he pitävät tätä harrastuksena terveenä ja verrattomana. Mutta sekin päivä, kun jokamiehen oikeudet voidaan tehdä vähintäänkin maksullisiksi. Sekin päivä saattaa olla edessä, kun katsotaan nykypäivä taloustilannetta ja elämän menoa täällä maailmassa. Ei tää ole mistään taivaasta kuulutettu. Että täällä olisi jokamiehen oikeudet. Ne on kuulutettu tuolta oikeussaleista ja hallituksen istuntosaleista. Mä en pidä tätä lainkaan itsestään selvänä, että täällä saisi käydä sienessä. Kun katsotaan muualle Eurooppaa, niin tää on luvanvaraista. Ja me ollaan nykyään eurooppalaisia, ensisijaisesti eurooppalaisia ja vasta sitten suomalaisia. Ei tää ole itsestäänselvyys, että tää pysyisi jokamiehen oikeutena tulevaisuudessakin. Varsinkin kun Suomi myy omaisuuttaan ulkopuolisille toimijoille, globaaleille toimijoille. Pian niiden sana painaa tässä maassa jo niin paljon, että he haluavat pitää metsät ominaan ja pistää sinne aidan ja sanoa, että ei tänne tarvitse tulla. Ja jos tuutte, niin ostakaa lupa. Tai sitten jos tuutte, niin tuutte meidän luvalla. Ja se lupa annetaan vain harvoille ja valituille. Eli tämä herkku, eli sienestys, saattaa olla pian historiaa. Kaikesta pitää saada omat takas, eli rahat kouraa, ennen kuin jotain voidaan antaa jollekin toiselle. Eli jos harrastat, niin maksa siitä. Olet sitten tervetullut minun metsääni keräämään sieniä.
ja marjoja ja telttailemaan. Tekemään sitä, mitä tähän asti olet Suomessa saanut tehdä ilmaiseksi. Silloin kun jokamiehen oikeudet tuli, niin se tuli taistelujen kautta. Niiden puolesta taisteltiin. Ei se ollut itsestään selvää. Kiitos Jeesus. Amen.